Eli pitkästä aikaa Tokapokaa. Mulla on nyt erilainen kynä, koska mä hukkasin sen valkoisen, mutta tää pizza on kuvauskelua. Ja tää on ollut vähän bugininta. Ei. No. Ja siis mulla on shortsit jalassa, että en oo ihan ilman housuja. Juu. Sori, kun mä en oo tehnyt siis pitkään aikaa Tokapokaa, mutta tää jatkuu ne bestikset. Mikä se bestis-sarja oli nyt? Mä en muista, mutta kuitenkin se. Juu. Biu. No niin, haloo. Okei, tässä kestää varmaan ikävuosi, niin tulee seuraava klippi. No ei tarvikaan. Ai niin. No, juhu. Toida täältä toi pizza. Okei. No, en mä voi dissata toista pizzaa. Ilmaisia lahjoja on tullut, mä tiedän. Mä täällä tabletilla pelannut pitkään aikaa, koska tää ei oo vaan... Ottakaa, mä sammutan pelkkorin. Niin kun mä en oo pitkään aikaa siis pelannut tabletilla, koska se on niinku... Joo. Siitä on ollut akku loppu ja sit se ei oo vaan auennut, mutta nyt tässä on ainakin 100%. Etkä rennähän, mutta... Ihan sama. Okei, mä avaan eka ilmaisen lahjan, koska... Se on tullut, niin totta kai mä nyt avaa se. Eiks tää on... Otkaapas. Ei, hyvä, ei. Täältä. Niin. Tää on vähän tämmönen. Nyt on liian kirkas varmaan. Ei kyllä edes oo. No joo. Ja kohta loppuu tää aika, niin älkää välittäkö. Lahjoja joka perjantai. Okei. Täällä on ainakin 2 ottamatta. Eiku oliko vaan 1? Okei. No joo. Mikäs tää on tullut? No tää voi jättää tänne. Joo, tässä on tämmönen sekamelska. Mut siitä ei saa kysyä yhtään mitään. Nyt mennään aloittamaan. Moi, miten meni? Se jäi siihen, kun ne oli siellä niiden vanhempien luona. Elikkä tuo talo. Taisi olla. Oliko se tää? Oli. Mutta mikä kerros? Oliko se? Se oli alakerta. Joo. Mä luotan, että se oli alakerta. Moi, miten menee? Muista tilata kanava. Nyt on